Haluatko jonottaa? Jos et, katso tämä video. Milloin on paras aika vierailla Tanskan Legolandissa? Oikea vastaus on tietysti aina kun on mahdollista. Tervetuloa Legoomoon, minä olen Mikko. Aina käynti Legolandissa ei ole edes mahdollista, sillä kelioloista ja ihmisten lomista johtuen Legoland ei ole aina edes auki. Tyypillisesti se on suljettuna tammi-helmi-maaliskuun. Syksyn ja loppuvuoden aukioloja on niin ikään rajoitettu, se on auki vain muutamina päivinä viikossa. Tämä ei kumminkaan välttämättä ole huono juttu, sillä myös vierailijoita tuossa jaksossa on vähemmän. Lisäksi Halloween ja joulut tuovat omat koristelunsa puistoon. Itse kävin Legolandissa viime joulukuussa. Saavun torstaina 5.12. ja vietin päivän Legotalossa. Perjantain ja lauantain vietin Legoland-puistossa ja lensin kotiin lauantai-iltana. Talvikeli Tanskassa on tyypillisesti märkää, mutta muuten oli oikein mukava reissu. Puisto oli laitettu nätiksi joulua varten, siellä oli lämmitettyjä tiipiitä ja metallisia tulipesiä. Vesiajelut olivat tietysti suljetut, mutta silti tekemistä riitti mukavasti ja jonottaa ei tarvinnut. Ei ehkä ensivierailuksi, mutta muuten suosittelen. Kelien puolesta touko-elokuu on varmasti parasta aikaa. Tanskan keli tietysti voi olla ihan mitä tahansa, mutta myös lämmintä ja aurinkoista löytyy. Tietysti tämä on myös se jakso, mihin useimmat matkaansa hahmottelevat. Jo pelkästään kesälomien tähden. Mutta niin tekevät tuhannet muutkin. Tanskassa kesälomat alkavat usein heinäkuussa. Tämä yhdistettynä muiden lähimaiden loma-aikoihin tarkoittaa, että heinä-elokuu ovat kaikkein vilkkaat. Myös muut koulujen lomat ja vapaat vaikuttavat väkimäärään. Erityisesti pääsiäinen ja syysloma kautta Halloween. Kaavio on sivustolta Q-Times, josta löytyy erinomaista tietoa kävijämääristä. Linkki löytyy alta. Viikoittain katsoessa huhti-toukokuun piikit osuvat pääsiäiseen ja vapun aikaan. Kesäaikaan toukokuun loppu ja kesäkuun alku ovat väkimäärän suhteen parasta aikaa vierailla Legolandissa. Konkreettisimmin väkimäärä vaikuttaa suomalaisten suosikkilajiin jonottamiseen. Legolandissa seurataan sähköisesti 11 ajelun jonotusaikaa. Jos otetaan näiden koko vuoden keskiarvojonotusaika ja summataan ne yhteen, voidaan sanoa, että näiden 11 ajelun kokemiseen käytät 2,5 tuntia jonossa. Jos samojen laitteiden keskiarvomaksimit summataan yhteen, saadaan tulokseksi, että vilkkaana päivinä näiden 11 kokemiseen käytät jonossa 4,5 tuntia. Tietysti jonotusaika vaihtelee päivän sisällä, mutta pahimmillaan käytät näihin jopa 2 tuntia enemmän kuin keskivertopäivänä. Eivätkä nämä ole suinkaan ainoat kohteet Legolandissa, joten jonottamista riittää muuallakin. Tästä syystä suosittelen matkaamaan Legolandiin kesäkuun alussa tai muina hiljaisempina aikoina. Jos matkasi kuitenkin osuu vilkkaalle jaksolle, varaa yksi ylimääräinen päivä Legolandiin. Lippupinkit löydät toisesta videosta. Keskiviikko ja lauantai ovat tyypillisesti viikon vilkkaammat päivät, eli niiden välttäminen on myöskin järkevää. Jos vierailet vilkkaana aikana, kannattaa huomioida myös seuraavat vinkit. Ole ajoissa paikalla ja saavu hyvissä ajoin pääportille. Varaudu viettämään koko päivä puistossa. Aamun ensimmäinen tunti ja samoin lähestyttäessä puiston sulkemista laitteissa on yleensä hiljaisempaa. Mutta muista kumminkin, että ajelut sulkeutuvat tuntia ennen puistoa. Syö lounas ennen puolta päivää, sillä ruuhkat ravintoloissa ovat pahimmillaan yhden aikaa. Legolandiin saa myöskin tuoda omia eväitä ja niiden syömiseen on jopa varattu omia pöytiä. Vaihtoehtoisesti tuo siis kevyet eväät ja syö tuhdimmin vasta iltapäivällä. On olemassa keino välttää pääportin ruuhkat aamulla ja olla silti ensimmäisenä ajoissa. Majoitu Hotel Legolandiin. Paitsi että se on kaikkein lähinnä puistoa oleva hotelli, sillä on oma sisäänkäyntipuisto, joka sijaitsee keskemmällä puistoa. Vaikka et pääsisi portista aiemmin kuin pääportilta, sinulla on silti 50 minuutin etumatka. Vierailu Legolandissa kiireisenäkin päivänä on kumminkin vierailu Legolandissa. Itse asiassa monien ajelujen jonotusalueisiin on piilottu yksityiskohtia, joita ei edes huomaa ohi viilettämällä. Useissa paikoissa jonoja on myös pieniä Lego-rakentelupisteitä helpottamassa pienempien ja isompien jonotustuskaa. Milloin sinä olet menossa Legolandiin? Kerro kommenteissa. Palataan. Moi moi!